Voidaan sanoa, että kristinusko on yhdestä kysymyksestä kiinni. Se, että onko ylösnousemusta tapahtunut vai ei. Ja tähän liittyen sanotaankin korinttilaiskirjeessä. Sillä jos kuolleita ei herätetä, ei Kristuskaan ole herätetty. Mutta jos Kristus ei ole herätetty, niin teidän uskonne on turha. Ja te olette vielä synneissänne. Ja silloinhan Kristuksessa nukkuneetkin olisivat kadotetut. Jos olemme panneet toivomme Kristukseen ainoastaan tämän elämän ajaksi, niin olemme kaikkia muita ihmisiä surkuteltavammat. Tervetuloa kaikille nuorille ja kaikille, jotka tätä ohjelmaa seuraa. Tänään mä saan olla haastattelemassa meidän piispaa Risto Soramiestä pääsiäiseen ja ylösnousemukseen teemaan liittyen. Kiitos jo etukäteen kaikille nuorille, jotka olette lähettänyt näitä kysymyksiä. Tervetuloa, Risto. Kiitos, kiitos. Oikein hieno puhua tämmöisestä aiheesta. No joo, olen itse miettinyt ihan sitä samaa, että tämä on pelkästään tähän valmistautuminen on valmistanut jotenkin pääsiäisen, joka tuntuu, että tulee nyt jotenkin tosi äkkiä. Joo, oikeastaan ennen kuin mennään niihin varsinaisiin kysymyksiin, niin mä haluaisin kysyä sulta kysymyksen, joka ehkä nuoriakin saattaisi kiinnostaa, että millainen sä oot, Risto, ollut nuorena, sanotaan sellaisena ripari-ikäisenä? Joo, ripari-ikäisenä. Mä olen kuusilapsisen perheen neljäs lapsi. Meitä oli neljä veljestä ihan lähekkäin, hyvin samaikäisiä. 3,5 vuoden sisällä 4 poikaa. Ja olin niistä nuorin ja kasvoin sillä lailla, kun siinä vaiheessa pojat kasvoivat. Tapeltiin paljon ja oltiin paljon ulkona ja oli paljon hauskaakin ja kaikki semmoista. Sitten rippikoulu nuorena, niin mun elämässäni vaikutti semmoinen asia, taikka siis se oli jo aikaisemmin, mutta se vaikutti myös rippikoulu-iässä, nimittäin siihen aikaan alakoulussa opetettiin katekismus, luterin katekismus ja erityisesti käskyt muistan siltä ajalta. Ja ne käskyt teki minun suuren vaikutuksen. Meillä oli kirkkoherran rouva, oli meidän opettajamme 3. luokalla. Ja hän opetti käskyt Lutherin selityksen hyvin, ei siis täysin asiallisesti, ei mitään niin kuin painostukseen päinkään, ei yhtään mitään sellaista, vaan siis todellakin hyvin raittiisti ja kirkkaasti. Ja siitä lähtien mä tiesin, mun täytyy sanoa, että mä tiesin, mikä on oikea, mikä on väärin. Ja tiesin sitten vuosien varrella jo silloin pienenä ja myöhemminkin, että minä olen monessa asiassa väärässä. Ja jos tämä kaikki on todellakin totta, niin kuin mä uskon, että on. Käskyt oli minusta ihan, en protestoinut niitä vastaan millään lailla, mutta olin kuitenkin rikkonut niitä vastaan. Tiesin, että sydämessäni olin rikkonut. Ja tämä ei ihan rippikouluaikana niinkään vaivannut mua, mutta mä olin hyvin tietoinen silti siitä, että jos joudun todellakin Jumalan tuomiolle, niin minun käy huonosti. Mutta ei minulla mitään kompleksia ollut. Mä olin aika iloinen poika ja minulla oli paljon kavereita ja semmoista. Rippikoulusta en muista, no yhtä toista sentään, mutta niin hengellistä sisältöä en muuta muista kuin semmoinen, että teitä ei ole ostettu millään katoavaisilla kullalla ja hopealla, vaan Kristuksen kalliilla verellä. Se oli myös niin erikoinen raamatuja, että se jäi minun mieleeni. Se ei ollut hullumpi asia jäädä mieleen. Ei. Joo, onpa hieno, miten koulun kautta on saanut niin kuin pysähtyä näitä miettimään. Että että se ei ehkä tässä ajassa ole niin yleistä, vaikka mä oon oikeastaan itse niin kuin saanut kyllä
kun on ala-asteella ollut, niin kohdata niin oikeastaan ensimmäistä kertaa kristinuskon asioita nimenomaan koulussa. Ja meidän koulussa rukoiltiin ruokarukoista jopa jotain, joissain muissakin tilanteissa niin kuin ihan spontaanisti, jos oli ollut jotain vähän niin kuin dramaattisempia tapahtumia. Mutta... Joo. Saat olla kiitollinen, no, niin kuin minäkin olen. Joo. Joo. No, sitten voitaisiin siirtyä vähän enemmän vielä tähän näihin varsinaisiin kysymyksiin ja pääsiäisen teemoihin. Oikeastaan aluksi tulisi tällainen niin kuin ehkä väite, mitä niin kuin, tämä liittyy nyt pääsiäiseen, mutta vähän niin kuin muihinkin, mitä me saatetaan ehkä kristityt kohdata. Tällainen väite, että me kristityt uskotaan vaan jotenkin perusteettomasti ja sokeasti Raamattuun. Ja mitä sä niin kuin, tällaiseen kommentoisit, jos vaikka miettii tässä niin kuin, nyt vaikka tätä ylösnousemustakin, niin mitä sä ajattelet, että uskotaanko me vain sokeasti ja perusteettomasti? No, se on semmoinen kummallinen ja yleinen väite, ja varmaan minäkin olen joskus nuorena, ennen kuin tulin tietoisesti uskoon, pääsin uskomaan Jumalan armoa ja syntianteeksiantoa, niin minäkin luulin olevani viisas ja tämän tapaisin väitteet. No, myös, siis ne ei ole ainoastaan noin vaan heitetty, joskus ne on hyvin, hyvin rehellisesti tarkoitettuja myös ja ansaitsevat kyllä vastauksen. Mä sanoisin, että ensinnäkin yhtäkään kirjaa ihan varmasti takuulla voi sanoa, ei ole tutkittu läheskään niin paljon kuin Raamattu. Ei mitään sinne päinkään. Voisi melkein leikillä sanoa, että Raamattu joka ikisestä jakeesta on tehty 2-3 väitöskirjaa. Noin. Ymmärrätte vähän liioitellen, mutta ei kovin paljon liioitellen edes. Mullakin on ystävien joukossa, tuttujen joukossa semmoisia, jotka on tehneet roomalaiskirjeestä väitöskirjaa, ja mä en ole hakenut erityisesti semmoisia ihmisiä, vaan mulla on. Et se osoittaa, kuinka paljon Raamattua on tutkittu. Että siis perusteettomuudesta ja sokeudesta, että sokeasta uskosta, ei todellakaan ole kysymys. Ja silti tämä kysymys on ihan oikea, jos se kysytään rehellisesti. Mä sanoisin näin, että Raamattu on semmoinen kirja, siihen löytyy siis monenlaisia ihan järkisyitä, miksi voi luottaa Raamattuun. Se ei ole varsinainen historian kirja tietenkään, historian oppikirja, mutta siinä on niin paljon historiaa, ja se on historian oppikirjojen lähdekirja myös. Moni muiden lähteiden lisäksi tai rinnalla. Mutta se on niin totuutta huokuva kuin voi olla. Että joka lukee Raamattua niin kuin se on kirjoitettu, niin se sanoo, että tämä ei ole ainakaan roskaa. Että voi olla, että mä en halua uskoa tätä sen sanomaa tai muuta, mutta Raamattu ei voi ohittaa niin kuin kevyesti ja roskana päinvastoin. Siellä on hyvin paljon semmoista, joka todistaa itse itsestänsä. Ja se on myös niin lähellä elämää, että kun joka lukee sitä, huomaa, että näin, tämmöinen, juuri tämmöinen ihminen on. Ja sitten yllättyy siitä, kuinka Jumala on kyllä hyvin pyhä, mutta samalla ihmeen suuri rakkaus, ihmeen hyvä, myös syntisiä kohtaan, tai nimenomaan syntisiä kohtaan. Joo, toi on kyllä, toi pitäisi sanoa, että Raamattu itse todistaa myös, niin itse oikeastaan tätä haastattelua tehdessä mietin niin kuin sitä, että mä oon niin kuin vakuuttunut niin kuin
tai kun mä oon alkanut lukea Raamattua, niin mulla on niin kuin ollut se, että mitä ihme, tää puhuu just siitä, jota niin kuin mä oon sisältä. Ja mä oikeastaan vasta, tai silloin mä niin kuin vakuutin, että tää on niin kuin Jumala, joka niin kuin tässä puhuu. Mutta mä oikeastaan vasta sen jälkeen on alkanut niin kuin miettimään, että miten nyt muilla tavoilla tätä voi niin kuin myös perustella, että tässä on kyse niin kuin luotettavasta niin kuin Jumalan sanasta. Joo, kyllä. Joo, tämmöisestä esimerkki, kun minulla on, niin kuin kaikilla ihmisillä, on ollut vaikeuksia elämässä ja suruja ja murheita ja taakkoja ja semmoisia. Ja sitten avaa psalmien kirjan esimerkiksi. Niin mun kokemukseni on ollut usein se, että tämähän puhuu ihan suoraan minun tilanteeseen. Eikä siinä ole mitään taikaa, vaan juuri sen tähden, että se on niin elävää elämää kuin voi olla. 3000 vuotta vanhoja psalmeja, jotka on täysin ajankohtaisia. Kyllä, joo, voin samaistua tuohon myös itse kyllä. No, mitä sitten, jos miettii tätä ylösnousemusta, niin onko ylösnousemusta todistettu jotenkin muutenkin kuin, niin kuin Raamatussa? Joo, tuolla Viikissä kemian laitoksella on osoitettu, että ylösnousemus on. Tämä oli vitsi. Huono vitsi, mutta sikäli hyvä, että ehkä se osoittaa sen, että ei tietenkään ylösnousemusta voi todistaa siis tällä tavalla, että juu, katsokaa nyt, on ylösnousemus. Ylösnousemus on ainutkertainen ihme, niin kuin kaikki ihmet on ihmeitä, eli ne eivät ole sinänsä itsestänsä mahdollisia. Ja Jeesuksen ylösnousemus, kuolleista herääminen, on ainutkertainen ihme. Sillä ei ole minkäänlaista fyysistä tai tieteellistä tai inhimillistä selitystä, vaan se on Jumalan toimi meidän pelastukseksemme. Ja sitten Raamatun sisäisesti, taikka myös historian sisäisesti voi sanoa, että on aika hyvät todistukset, että niin se on täytynyt tapahtua. On jopa semmoisia edelleen ei-kristittyjä, jotka tunnustaa, että tässä on tapahtunut ihme. Ihan sen takia, kun katsotaan, miten historiassa on ollut, mitä vaikutusta sillä on ollut, että Jeesus on noussut kuolleista. Ja mitä Raamattu sanoo siitä. Mutta lähinnä se on Raamatun todistus. Kyllä. Joo. No mitäs sitten, täällä on tällainen kysymys, että miten vakuuttaa ihminen, joka ei usko ylösnousemukseen sen todesta? Joo, tässäkin täytyy erottaa semmoista, jotka ei taakaan usko, haluaa niin kuin olla fiksuja ja noin, niin semmoiselle tuskin mikään kelpaa kumminkaan. Mutta jos joku tahtoisi nyt löytää totuuden ja rehellisesti kysyä, että no miten tuommoiseen voi uskoa, niin mä sanoisin, että sen ydin on siinä, ehkä yllättävää kyllä, ja mä tiedän, että ei tämä sinänsä riitä, mutta tämä asian ydin on se, mitä Paavali sanoo Roomalaiskirjeen 4. luvun lopussa. Hän sanoo, puhuu meidän Jeesuksesta, meidän Herrastamme, joka on alttiiksi annettu, eli siis annettu kuolemaan meidän rikostemme tähden, siis kärsinyt kuolemaan meidän rikostemme. Ja kuolleista herätetty meidän vanhuskauttamisemme tähden, siis meidän pelastuksemme, että me saamme synnit anteeksi. Tämä siis se, että ylösnousumus on Jumalan suunnittelema meidän hyväksemme, niin se vakuuttaa minua siitä, että on totta. Siis, siis Jumala teki sen tällä tavalla, ei jonain temppuna, vaan pelastustekaan. Mutta sitten
Sitten voi ottaa tietysti paljon näitä hyviä argumentteja, jotka on olemassa, jotka ei pakota ketään uskomaan, mutta jotka rehellisen ihmisen pistää ainakin ajattelemaan, että jaha, että joku selitys tälle täytyy olla ehkä yleisimpiä ja semmoinen vahvimpia siis osoituksia ylösnousemuksen todellisuudesta on ensinnäkin tietysti, että hauta oli tyhjä. Että sitä haudan ovea ei tarvittanut Jeesuksen takia avata, vaan ihmisten takia, että näkee, että hauta on tyhjä. Ja sitten se, että ihan historiallisesti on totta, että apostolit muuttuivat ihan täysin. Ne, jotka oli tällä tavalla, ei nyt mitään erityisiä pelkoja, aika rohkeita miehiä olivat, mutta niiden rohkeus ei kestänyt silloin, kun Jeesus haettiin telotettavaksi. Ja mä olisin varmaan ollut kans siellä juoksemassa pakoon. Ja sitten samat apostolit on valmiita itse ristiinnaulittavaksi tai öljyssä keitettäväksi tai muuten tapettavaksi. Eivätkä enää lähteneet karkuun. Ja miksi? Koska he tiesivät, että Kristus on noussut kuolleista. Ja ne oli 11 tai lopulta 12 ihan erilaista miestä. Ja kaikilla oli tämä. Joo, näin se on. Ja tämän edestä kannattaa vaikka kuolla. On moni muitakin osviittoja ja viittoja, mutta tämä on minulle semmoinen suuri vakuutus siitä, että joku selitys tälle täytyy olla. Kyllä. Ja paras selitys on, että se on todellakin tapahtunut, niin kuin apostolit sanoi. Ehkä siihen vielä, siihen ensimmäiseen argumenttiin palatakseni, niin voitaisiin sanoa, että miksei Jeesus mennyt tuon Pilatuksen tai Herodeksen luo tai ylipappien ja fariseusta ja muiden vastustajien luokse. Sanoi, että katsokaa nyt, huomaatte, että mä oon noussut kuolleista. Koska Jeesus ei tehnyt sitä, Jumala ei tehnyt sitä siksi, että hän voittaisi jonkun argumentin, vaan meidän pelastukseksemme. Hän ei tahtonut, että Jeesuksesta kerrotaan, että oli 2000 vuotta sitten oli semmoinen ihmemies, joka nousi kuolleista. Kaikki uskoivat, että joo, että Jeesus nousi kuolleista. Ei vaan hän tahtoo, että me uskomme, että Jeesus sovitti meidän syntimme. Ja sen takia sanomaan Jeesuksen ylösnousemuksesta tulee aina liittää se, että se tapahtui meidän pelastukseksemme. Ja se on syntisiä varten. Joo. No sitten täällä onkin tällainen, mä en tiedä viitataanko tällä kysymyksellä erityisesti sitten evankeliumissa näihin pääsiäisen tapahtumiin, kun tässä on tällainen, miksi eri evankeliumien kertomukset eroavat toisistaan? Joo, se sopii hyvin siis ihan pääsiäistapahtumiin tai tietysti koko kaikkiin evankeliumiin. Olisi aika kummallista, jos ne erottuisi toisistansa. Osittain siellä on semmoista, jotka näyttää ihan ristiriidolta ja jossain mielessä ovatkin ainakin jonkun verran ristiriitaisia, tai niitä on ainakin hyvin vaikea selostaa. Voisi sanoa, että jos nyt mentäisiin tuohon kadulle ja siellä nähtäisiin onnettomuus, meitä olisi muutama ihminen todistamassa sitä onnettomuutta ja se olisi vielä tuommoinen hyvin dramaattinen onnettomuus. Sitten juosta poliisille tai jollekin muulle tai Hesarin reporterille tai jollekin. Ja selostettaisiin, mitä tapahtuu. Jos meitä on siellä 5 ihmistä, sanotaan, niin siitä tulee varmasti 5 selostusta, joita on vaikea saada ihan täsmäämään. Mutta kukaan ei epäile, että siellä on jotain tapahtunut, että siellä on todellakin kolari tapahtunut. Joku saattaa sanoa, että siellä kuoli 2 ihmistä, toinen sanoi, että ei kyllä, niitä oli 5. Ja niitä on tuhansia tämmöisiä variaatioita, mutta jokainen tajus, että joo, että siellä on tapahtunut valitettava kolari, onnettomuus ja jotenkin tähän tyyliin. Sitten jos ajatellaan koko
evankeliumi, siis ei ainoastaan pääsiäiskertomusta tai ristiinnaulitsemiskertomusta, niitä ei ole kokonaan, kyllä niissä on sellainen aikalogiikkakin, että niin kuin tietty, että aloitetaan alusta ja päädytään ylösnousemukseen tietysti, mutta ei kovin, ei ole tarkoituksellakaan ihan täsmällinen. Kun Johanneskin sanoi, että olisi niin paljon muutakin kerrottavaa, että koko, meillä on täällä kauheasti kirjoja, että noi ei riittäisi ollenkaan, koko maailma ei mahtuisi, sanoi Johannes liioitellen tietenkin, jos kaikki pitäisi kertoa. Niin hän sanoi, että mutta nämä on kerrottu siksi, että te uskoisitte Jumalan pojan nimeä ja teillä olisi hänen kauttaan elämä, iankaikkinen elämä. Kirkkohistoria Eusebius 4. vuosisadalta niin kertoo, että Markuksesta perimätietona, että Markus kirjoitti sen, mitä Pietari oli saarnannut ja puhunut ja opettanut ja kertonut, mutta ei välttämättä järjestyksessä, vaan hän järjesti ne joku omalla tavallansa. Et siis niiden tarkoituskaan ei ollut olla täsmällisesti joku, mitään kronikoita, vaan enemmänkin opetusta siitä, mitä Jeesus teki ja opetti. Joo, ja sinänsä jos miettii, niin tämä saattaa olla myös sellainen kommentti, mitä saattaa joltain vaikka ei-kristityltä tulla, että nehän on ihan ristiriidassa keskenään, mutta sitten itse olen miettinyt sitä, että toisaalta jos lähdettäisiin jotain muuta historian tapahtumaa ja sen kirjoituksia niin kuin syynäämään samalla tarkkuudella, niistä sitten niin kuin todettaisiin, että eikö ne pidä paikkaansa, jos sieltä löytyy joku ristiriita, niin kumoako se sitten koko se, että ei näin ole voinut tapahtua ollenkaan. Ja. Näin. No mitäs sitten? Täällä on seuraava kysymys, että mikä on tyhjän haudan merkitys? No, tuli vähän mainituksikin niin, jo, että tyhjä hauta, se on ihan olennainen. Vielä, mä nyt osaan mennä kaikkiin yksityiskohtiin siinä, mutta ihan ensinnäkin sen takia, että ne naiset, kun tuli sinne myöhemmin, opetuslapset tuli sinne, apostolit ne näkivät, että se on tyhjä. Siis ne hauta, sen aikainen hautahan on tämmöinen luola, pieni luola, erikseen hakattu sinne. Niitä on vielä sen tapaisia hautojen nähtävilläkin. Ja sinne haudattiin useampia ihmisiä sitten ajan kuluun. Ja nyt opetuslapset tuli sinne, näkivät, että siellä on nämä kääriliinat jäljellä ja kaikkea, ja näkivät, että se on tyhjä todellakin. Ja nyt piti sitten joku selitys olla tyhjälle haudalle. Ja siinä on sitten yritetty monenlaista, että Jeesuksen ruumis varastettiin, mutta on ihan hullu ajatella, kuka sen olisi varastanut. Ja siellä oli roomalaiset sotilaat vartioimassa, ja niillä oli varma kuolemantuomio, jos ne nukkuivat. Siis se oli rangaistus, oli kuolemantuomio. Ja niin pois. 1000 semmoista syytä, miksi ruumis ei ole voinut niin kuin tulla siellä viedyksi, vaan että hän nousi varhain aamulla. Ehkä juuri sen takia varhain aamulla, ei kenenkään tarvinnut sotkeutua siihen asiaan. Jeesus tuli. Kukaan ei ollut katsomassa, kun Jeesus nousi kuolleista. Siis ylösnousemuksen todistajia on ylösnouseen todistajia. He tapasivat Jeesuksen myöhemmin, mutta sitä tapahtumaa ei ole kukaan ihminen ollut todistamassa. Joo. No sitten siirrytäänkin enemmän tällaisiin niin kuin pääsiäisen viettoon liittyviin kysymyksiin. Ja täällä on tällainen kysymys, että miksi pääsiäisen viettopäivä vaihtelee ja joulua vietetään aina niin kuin samana päivänä? Joo. No, joulun vietto on tietysti tullut vasta myöhemmin ja nyt on joitakin tutkijoita, jotka sanoo, että se on osunut ilmeisesti kuitenkin aika lailla kohdallensa, mutta se on samalla myös sitten ollut semmoinen, että se on hyvä aika vuodesta, kun katsotaan kaikkein synkin vuoden aika.
niin silloin meidän aurinkomme nousee ja sillä on annettu siis kristillinen sisältö ja se on myös ihan oikein. Ja se on voitu sitten fiksata tiettyyn kuukauden päivään. Nyt pääsiäisen päivä on ihan toinen. Se on, ensinnäkin se on kirkolle, pääsiäisen ajankohta on ollut kirkolle paljon tärkeämpi ja suurempi kysymys kuin joulun ajankohta. Monestakin syystä, mutta ennen kaikkea se, että tietysti pääsiäisen täytyy olla sunnuntai, koska perjantaina Jeesus kuoli, se oli se ensimmäinen päivä, lauantai oli toinen päivä, ja sitten kolmas päivä oli sunnuntai. Näin se lasketaan, eikä niin kuin me olemme tottuneet tämmöisessä, missä kaikki lasketaan ja puhutaan täsmällisesti vuorokausista ja muista, niin yksi päivä oli se, milloin Jeesus kuoli ja haudattiin. Ja seuraava päivä oli lauantai, sabatti ja kolmas päivä oli se sunnuntai. Sen takia sen täytyy olla juuri sunnuntai. Joo. Ja sitten se, että miksi on eri aika meidän länsimaisessa pääsiäisen vietossa. Pääsiäisen täytyy olla tai se voi olla aikaisinta vain 22. päivä maaliskuuta ja viimeistään 25. päivä huhtikuuta. Ja se johtuu näistä kevätpäivän tasauksesta toisaalta lasketaan ja siihen liittyvästä seuraavasta täysikuusta. Ja miten ne vaikuttaa toisiinsa ja sitten vasta voidaan ruveta laskemaan aikaa ja tästä johtuu nämä aikamoiset, siis yli kuukauden voi heittää pääsiäisen päivä, ajankohta siis. Ja eri kirkkokunnilla, siis idässä on vähän eri kuin meillä on osittain. Juutalaisilla on osittain eri aika kuin meillä, esimerkiksi sattuu joskus samaan aikaan. Joo. Siitä on ihan tarkkoja laskujakin olemassa. Joo. Joo. No sitten seuraavaksi täällä olisi tällainen, että miksi osa ei tunnistanut Jeesusta enää, kun hän ilmestyi heille? Oliko Jeesus erinäköinen kuoleman jälkeen? Raamattu ei sano sitä suoraan, mutta siitä voi joitakin asioita päätellä, että ilmeisesti Jeesus on todellakin ollut, ainakaan hän ei enää ollut ruoskitun näköinen. Hänellä tosin oli nämä naulanjäljet, jotka hän näytti kyljessä. Varmaankin siksi juuri, että apostolit varmasti näkee, että tämä on sama Kristus. Että hän oli varmaan muuttunut jonkun verran ja sitten samalla ei ollut muuttunut, että vähän semmoinen häkellyttävä. Ja sitten tietysti toisaalta semmoinen, että tiedettiin, hän on kuollut ja nyt sitten hän on tuossa edessä, niin ihmisen on vaikea suhtautua siihen ensiksi, että miten tämä on. Sitten Jeesus sanoi, että minä se olen. Niin sitten pikkuhiljaa apostolit sitten tajusivat, että näinhän se on. Joo. Mutta Raamatussa ei sen tarkemmin. Kylläkin puhutaan kirkastetusta ruumiista, mutta ei siinä Jeesus ollut siis näkyvässä kirkkaudessansa siinä. Niin kuin hän oli kirkastusvuorella, niin silloin kun hän oli noussut kuolleista, hän oli opetuslasten kanssa ilmeisesti noin suhteellisen samannäköisenä kuitenkin. Joo. Sitten seuraavana kysymyksenä, katsotaanpas mikäs, niin tällainen kysymys, että miten kristittyjen tulisi suhtautua kaikkiin pääsiäisen maallisiin asioihin, kuten noitiin ja pääsiäismuniin?
syödä kaikki suklaamunat, mitkä vaan annetaan. Tai varoa ehkä liian. Tai vaikka sanotaan virpominen kanssa on ehkä yksi. No, se on niin kuin joulunkin kanssa, että jotkut asiat voi ottaa kevyesti. Mutta esimerkiksi noita pääsiäisnoitia, niin mä en oikein jaksa ottaa kevyesti. En mä tarkoita, että se on mikään kauhea asia. Ja no, mutta se on niin vieras kuitenkin itse pääsiäiselle, että siinä ei oikein mitään tolkkua. Mutta se, että on esimerkiksi näitä suklaamunia ja ylipäätänsä kananmunia, niin sillä saattaa olla pakanallinen alku, niin kuin vissiin onkin. Mutta ei se mitään, sille on annettu kristillinen sisältö, varsinkin tuolla ortodoksien parissa. Siis se on hauta, joka rikotaan ja Kristus tulee sieltä. Se on ylösnousemuksen symboli. Musta se on valtavan hieno. Miksi me voi ottaa sitä hyvin käyttöön ja noin. Ja sitten varsinkaan sillain ei kannata suhtautua näihin maailmallisiin symboleihin, että rupeaa niitä vastaan käymään taistelua tai nalkuttamaan. Paras argumentti on viettää pääsiäistä itse kristillisesti. Joo, just mieheni kanssa myös mietittiin niin kuin vaikka esimerkiksi tätä virpomisasiaa. No, nyt korona-aika ei varmaan kauheasti virvota, mutta se voisi olla myös ihan sellainen luonteva tilanne sitten kertoa, että mikä meille on niin kuin merkitys pääsiäisessä ja palmusunnuntaissa. Että. Joo, kyllä joo. Just sillä tavalla, että ei ole kristillistä saada toiset niin kuin pahalle mielelle tai muuta, vaan todistaa Kristuksesta, Kristuksen ylösnousemuksesta. Tai ainakin itse juhlia sitä, jos ei sen kummemmin osaa muille sanoa. Niinpä. No, mites sitten täällä on tällainen kysymys, että miten luterilainen pääsiäinen eroaa muiden kirkkokuntien, kuten katolilaisten ja ortodoksien pääsiäistä? No, täällä Suomessa ja Pohjoismaissa, niin nykyään varsinkin pääsiäisen vietto, ihan kristillinen pääsiäisen vietto, kirkollinen pääsiäisen vietto, sillä on kyllä selvät muodot myös luterilaisilla, mutta kansankeskuudessa niin ei ole niin selviä ja yksiselitteisiä pääsiäisen viettotapoja. Ortodoksellahan on, ja se on jo yksi suuri ero, että se on heidän suurin juhlansa, joka voisi olla meilläkin. Siis minusta siis noin uskon mukaan, niin kyllä ylösnousemusjuhla on kirkon suurin juhla. Väheksymättä yhtään joulua, mutta se on jostain syystä meidän tämmöisessä saksalais-, pohjoismaalais-, suomalaisissa perinteissä justi joulusta on tullut semmoinen suuri juhla, ja saa ollakin, mutta ortodokselta voitaisiin kyllä paljon oppia tässä suhteessa, että korotetaan ja korostetaan pääsiäisen sanomaa. Ja Kristus on noussut kuolleista ja kuolemalla kuoleman voittanut. Sitten täällä olikin oikeastaan tällainen kysymys, että miten kristityn tulisi viettää pääsiäistä? Jouluun on usein ihmisillä tietty kaava. No, tässä sitä vähän vastasinkin. Niin, valitettavasti ei ole semmoista ihan selvää kaavaa antaa, mutta tietysti Jumalan sanan kanssa. Ehkä voi kertoa siitä, miten meillä on. Joo. Me on asuttu siis niin kauan eri maissa, että sieltä täältä oppinut yhtä ja toista, taikka myös itse aloittanut uusia tapoja elämässänsä. Me olimme 20 vuotta Saksassa yhdessä seurakunnassa. En ollut siellä sen seurakunnan pappi, mutta
oltiin työssä Saksassa, siirtolaisten parissa työssä, niin tämä seurakunnan puitteissa meillä oli todella hienot juhlat siellä. Siellä ja Saksassa monessa muussakin protestanttisessa tai evankelis-luterilaisessa myös seurakunnassa juhlitaan tähän tapaan. Meillä oli ensinnäkin pitkänä, siis hiljaisella viikolla oli aina, ei aina messuja ollut, mutta jonkinlainen Jumalan palvelus joka päivänä. Erityisesti kiirastorstaina oli sitten ehtoollis Jumalan palvelus. Ja sitten pääsiäisyönä oli Jumalan palvelus. Ja sitten meille, jotka ei jaksettu yötä olla, niin noustiin 5 aamulla. Mentiin kirkkoon, joka oli hämäränä. Meillä oli kynttilöitä siellä, että näkee lukea. Ja me luimme pääsiäiseen liittyviä pitkään perjantaihin ja pääsiäiseen liittyviä raamatun tekstejä. Veisasimme virsiä. Semmoinen pari tuntia ja se meni hirmun nopeasti. Ja sen jälkeen meillä oli pääsiäisaamiainen seurakuntatalossa, joka osallistui noin, ei ainakaan paljon puuttunut 100, ehkä jopa 100 ihmistä. Meillä oli miesten rukousaamiainen, joka järjesti sen ja se tehtiin oikein hienoksi aamiainen. Ja siellä sitten myös veisattiin pääsiäisvirsiä ja niin tähän liittyy vielä semmoinen, että sen 2 aamutunnin jälkeen niin tuli yksi seurakunnan nuorista trumpetilla soitti Kristus on noussut kuolleista. Christ ist erstanden, sanottiin saksaksi. Ja sitten sitten tuli ensimmäinen messu. Ja sen jälkeen, sen messun jälkeen mentiin hautausmaalle. Siellä pidettiin ylösnousumusjuhla. Joo, sitten ihmiset meni koteihinsa ja yleensä pääsiäisateria syötiin aika hienosti. Tämä oli semmoinen ainakin eteläsaksalainen tapa, johon varmasti vaikutti se, että siellä on myös paljon katolisia. Puolet meidänkin kaupungista oli katolisia. Että molemmin puolin oli varmasti vaikutettu tähän. Se oli minusta valtava hieno. Oli hieno juhlia sitä. Sitten Turkissa me yritimme vähän samaa, tietysti siellä ei ole pääsiäistä, mutta kun on siellä näitä vähemmistökristittyjä ja mekin olimme niitä, niin seurakunnan puitteissa yritettiin jotain samanlaista. Sinne aloitettiin semmoinenkin tapa meidän seurakunnassa Istanbulissa, kun me seurakuntalaiset ja ensimmäinen yksi vanha setä, niin kuin me sanoimme, häntä kuoli. Hänet haudattiin, me ostimme hautausmaalta meidän kirkolla semmoisen 5 haudan paikan ja pääsiäisen viettoista kuului se, että me menimme sinne hautausmaalle ensin, joka oli aika kaukana meidän kirkosta. Menimme sinne ne, jotka ennätti ja sitten tulimme kirkkoon ja siihen yhteyteen sitten tietysti messu ja yhteinen ateria. Ja sitten mikä kannattaa opetella mun vaimoni erityisesti, mutta kyllä minäkin hyvin mielelläni menen jonnekin kuuntelemaan näitä passioita, Johannes passio tai Matteus passio. Tai jos emme pääse kirkkoon, niin kuin nyt tänä vuonnakaan, niin katsomme sen televisiosta tai kuuntelemme ainakin CD:ltä. Ja se on vähän erilaista musiikkia kuin ehkä nykyään nuoret on tottunut, mutta kuunnelkaa, siis siinä on niin valtava sanoma kuin voi olla. Ja siellä on, siis se on niin monipuolista musiikkiakin, siellä on, kellään ei ole niin hyvää rytmimusiikkia kuin Bachilla, jos sitä kaipaatte. Ja niin pois. Ja sanat, siis se Bach on ollut moninkertainen nero. Ja nöyrä nero, että hän on käyttänyt siis Jumalan kunniaksi tätä neroutansa ja lahjakkuuttansa. Ja
siellä tulee siis evankeliumi, ylösnousemuksen sanoma, kaikki tulee valtavan hienosti esiin. Joo, olipa tosi hieno kuulla, miten siellä, varsinkin Saksassa niin kuin, tuntee, että oikein seurakuntana ollaan niin kuin vietetty. Ne, jotka, on... Tietysti sielläkin on monet sitten passiiviseurakuntalaisia. Niin, kyllä, mutta sillä tavalla, että ollaan panostettu seurakunnan siihen niin kuin yhteiseen juhlaan sen kyllä, jälkeen. Kyllä, meitä oli aika moinen joukko sen tansiin. Joo, joo. Joo, tuntuu, että ei ainakaan itselle ole vielä päässyt niin kuin muodostumaan niin kuin sellaisia pääsiäisperinteitä, toki joitain juttuja, mutta se on ehkä myös sellainen asia, jota niin kuin voi niin kuin pysähtyä myös miettiä, että onko jotain sellaista, niin kuin millaisia perinteitä haluaisi vaikka omassa perheessäkin. Niin kuin. Ja yksi, minkä voi tehdä nyt hiljainen viikko, on tässä vaiheessa, kun tätä seurataan ohi, mutta ensi vuonna sitten, niin ottaa jonkun evankeliumeista ja lukee sen hiljaisella viikolla läpi. Ja erityisesti sitten te voi tähdätä vaikka Jeesuksen kuolin hetken pitkään perjantaihin ja sillä tavalla. Niin huomaa, kuinka hyvää kirjallisuuttakin se on. Kuinka hienoa niitä on lukea ihan jo kielen kannalta, mutta eihän mä nyt sen kannalta evankeliumia lueta, mutta senkin kannalta. Siis se ei ole työlästä, se ei ole vaikeaa, vaan se suorastaan kumpuaa elämää, kun luetaan sieltä. Eikä se vie niin kauan. Tänä aamuna just kuuntelin Johanneksen evankeliumien audiona ihan jollain toisella kielellä. Ja siinä meni muistaakseni vähän yli tunti, en päässyt loppuun asti, mutta huomattavimman osan siitä tunti. Jos olisin kuunnellut vissiin 3 varttia vielä, niin olisi koko evankeliumi varmaankin. Niin viikosta, ja kun sen pätkii vielä noin, niin se on hyvä tapa viettää mitä kristillistä juhlaa tahansa. Joo. Joo, kyllä, ja oikeastaan yksi tällainen vinkki ihan tuli vaan niin kuin Raamatun lukemiseen liittyen mieleen, mitä itse asiassa Mailiskin on täällä maininnut, niin kynäkädessä Raamatun lukeminen. Ehkä vielä ehtii ihan istahtaa kynäkädessä ja niin kuin lukea näitä pääsiäisen tapahtumia Raamatussa ja kirjata vähän ylös. Se auttaa keskittyä ja sitten voi kirjata myös ajatuksia ylös, mitä siitä nousee. Ja ehkä vielä, jos saan lisätä tähän, niin ylipäätänsä juhliminen on kristillistä. Siis kristin usko on oikeastaan yhtä juhlimista. Siinä mielessä, me emme juhli vaan niin kuin sanotaan, että tuutko meille juhlitaan tänä iltana. Mitä juhlitaan, en tiedä, kunhan juhlit. Voi silläkin tietysti joskus juhliin, mutta kristillisen juhlilla on syy ja sisältö. Nyt juhlitaan sitä, kun Jeesus syntyi, ja nyt juhlitaan sitä, kun Jeesus meni ensimmäisen kerran temppeliin, ja nyt sitä, kun Jeesusta ruoskittiin, ja niin poispäin. Ja sitten ennen kaikkea juhlitaan sitä, että Jeesus on noussut kuolleista, ja helluntaina juhlitaan sitä, että Pyhä Henki annettiin meille. Ja siitä kristillinen usko elää. Ei semmoisesta, että yritetään olla jotakin kristittyä, vaan siitä, mikä meille on annettu. Jumalan suuret teot meidän hyväksemme. Niitä juhlitaan ja niitä kannattaa juhli kunnolla sitten. Varsinkin perheissä niin tekee siitä aina iso juhla, se on hieno juttu. Joo. Koska syytä on. Kyllä. Kiitos. Tässä olikin oikeastaan kaikki kysymykset. Ja tässä haluankin sanoa nuoria, että nyt ollaan ihan pääsiäisyön kynnyksellä ja vielä ehtii, jos intoa riittää, niin vaikka miettiä tulevaan aamuun jotain erityistä, koska on niin suuresta juhlasta kyse ja toki juhla jatkuu vielä pääsiäisyön jälkeen pitkään. Joo, kiitos kaikille, jotka olette olleet katsomassa ja kiitos Ristolle. Kiitos. Ja, toivotetaan tosiaan kaikille hyvää ja siunattua pääsiäistä ja sanon vielä sen, että kiitos tosiaan vielä kerran näistä kysymyksistä. Valitettavasti muutamia jouduin karsimaan, en sen takia, että ne olisi ollut huonoja, vaan aika on rajallinen. Mutta
Kiitos. Alko reitti niin usein, vain vieraita maita. En täällä saa rauhaa, se rinnassa polttaa. Tunnen kaikuna kaukaa, mua koti odottaa. Olen vieras ja muukalainen kannan rinnassa kotiikävää. Ei matkani täällä mainen Suomista otetta pitävä. Alko reitti niin usein, vain vieraita maita, vaan ediltä kulki tuo tuskien mies. Kaiken ristillään täytti, murtui kuoleman ies. Olen ja muukalainen kannan rinnassa kotiikävää. Ei matkani täällä mainen Suomista otetta pitävää. Olen vieras ja muukalainen kannan rinnassa kotiikävää. Tällamainen Suomista otetta pitävä. Tervetuloa lähetyshiippakunnan nuorten lankalauantai-iltakonserttiin. Me soitellaan Markuksen kanssa tässä konsertissa sitten meidän tekemiä lauluja ja jutellaan myös sitten ylipäätään musiikista ja hieman myös pääsiäisen aiheista. Markus, me sovittiin, että me kysyttäisiin kysymyksiä toisiltamme tämä ohjelma-aikana. Ja mulla olisi semmoinen kysymys, että mä oon nähnyt sut kitaran kanssa ensimmäisen kerran Nakkila-seurakunnan nuorten illassa. Ja sä oot ollut monessa mukana musiikisaralla ja silloinkin teitti Liekit musikaalia seurakunnassa. Nyt kysyisin sulta semmoista, että mitä musiikki merkitsee sulle ja mitä se on merkinnyt sun työssä? Joo. Mä vastaan ensin siihen, että mitä niin kun hengellinen musiikki varsinkin on niin kuin merkinnyt mulle. Mä ajattelen, että silloin ihan nuoruudessa se, että kuunteli paljon hengellistä musiikkia, niin sillä oli myös niin kuin semmoista uskon elämää vahvistavaa merkitystä. Ja jopa niin, että muistan, että jotakin Jari Kekäleen lauluja, kun on paljon kuunnellut silloin nuorena, niin semmoiset niin kuin opillisetkin kysymykset tavallaan jäsenty tai semmoinen niin kuin oma uskon elämä niin sai vahvistusta niistä lauluista. Mutta sitten se jatko oli ilmeisesti tämä, että miten se niin kuin osana tämmöistä seurakuntatyötä, niin tietysti
aikana ennen kuin mä olin tullut vihityksi lähetyshiippakuntaan papiksi, niin se oli tietysti vähän toisenlainen. Säästelin nuorten illoissa ja semmoisissa tilanteissa, mutta nyt hiippakunnan pappina niin se on ehkä enemmän tämä leirityö ja nuorten illat ollut sitten se, missä kitara on helposti ollut mukana, että ei ehkä niinkään Jumalan palveluselämä. Joo. Mitäs me soitettaisiin seuraavaksi sitten katselijoille? Soitetaan risti. Selvä. No niin, tehdään näin. Vapaiden lasten tien viittaa, suunta matkan varrella. Urkottaa neljään ilman suuntaan, sen näkee myös alhaalta. Ovi avaraan tilaan, tie ulos ahtaasta portista. Pihan korkeimmalla paikalla, taivasta vasten lippu tangossa. Uuvuoksilla käki kukkuu edessä tulevaisuus. Oksilla käki elämä ja tulevaisuus kaukaa valomainoksessa. Sen näkee sairaalan portilla. Huippuna kaupunkimme yllä, korkeimmalla kirkon tornissa. Kunnihan merkkinä otsalla ja rinnan päällä. Riipuskaulassa joku uhrautuu sun puolestaan. Uuvuoksilla käki kukkuu edessä tulevaisuus. Oksilla käki kukkuu edessä elämä ja tulevaisuus. Kuulepa Seero, no. Tässä laulussa sä lauloit kristinuskon siitä ihan ydinasiasta, siis Jeesuksen rististä. Mutta mä oon kuullut, sulla on muunkinlaisia lauluja. Sulla on semmosia lauluja, missä lauletaan rakkaudesta ja sitten on ihan vaan tämmösiä hetki- tai tuokiokuvia tavallisen arjen elämän asioista. Ja nyt mä kysyn sulta sitä, että jos tuolla kotona joku nuori lähetyshiippakunnassa miettii sitä, että minkälaisia lauluja mä voisin tehdä, tai on tämmöinen ajatus, että haluaisin tehdä lauluja, niin mikä sun semmoinen vinkki olisi, mistä aiheesta saa laulaa? Ja nimenomaan, että mistä uskova nuori saa laulaa? No mä käytän tilaisuuden niin kuin puhua ilmaisun vapauden puolesta. Eli mä oon joskus kokenut sen niin kuin kahleena, sen, että tämmöiset kristilliset lauluntekijät niin tekee lauluja oikeastaan samasta asiasta, mutta vähän eri sanoin. Ja itse olen sen takia oikeastaan niin kuin pyrkinytkin siihen, että nyt ei puhuta ainoastaan vaikka rististä tai sovituksesta. Ja
Ja siinä on niin kuin se, että uskoon kuuluu myös sitten luomakunnan asiat, luomisen uskokappale ja elämä, ihmeellisyys siinä mielessä. Ja sitten tietty Jeesuksen työssä moni muu asia, niistä sovitus ja risti tietty kirkkaimpana. Ja sitten myös Pyhän Hengen lahjat ja sillä tavalla koko ihmiselämä. Ja rohkaisin siihen, että ihan kaikenlaisesta laulusta. Ja sitten tietty jonkinlaiset rajat on. Mä itse lauloin nuorena tämmöisessä nu metal-yhtyeessä ja siinä tietty oli pinnalla sitten tämmöistä niin kuin viha ja raivon niin kuin, aggression ilmaisu. Ja sitten jossain vaiheessa tuli se, että mä en enää niitä lauluja kyennyt laulamaan. Ja mä en jälkeenpäin miettinyt, että miksi. Että se tuli ihan niin kuin seinä vastaan. Ja mä ajattelen, että siinä oli se, että siis niiden niin kuin tarkoitusperä oli siis niin kuin Jumalan tahdon vastaisia. Ymmärräks mä ero oikein, että tarkoitatko sä sitä, että sä niinku tavallaan koit, että sä et edes halua. Joo, kyllä. Joo. Ja sitten tietynlainen musiikki myös en jaksa kuunnellakaan, jos joo. Sanat on sellaiset, joo. Jotka intentioltaan, niinku tarkoitusperältään niinku tavoittelee jotain muuta, mitä luoja on tarkoittanut. Joo. Ja siinä on, että raskaista ja vihasta ja aggressioista voi laulaa myös niin, että ne on niinku antavia aiheita ja ne on vapauttavia ja näin, mutta siinä on niin kuin jonkinlainen, tai tulee se raja. Ja se on, sanon nyt tälleen niin kuin tarkoituksen tai intention kautta sen. Mutta sitten rohkaisisin ilmaisun vapauteen kaikessa, että luojan työ näkyy luomakunnassa juuri sen kauneudessa ja suunnitelmallisuudessa. Ja siinä mä niin kuin oikeastaan kutsuisin kaikkea, että vallottakaa tätä maailmaa kaikella kauneudella. Liittyy se sitten taiteisiin tai liikuntaan tai musiikki- ja lauluntekoon tai sitten johonkin kodisisustukseen tai mitä muuta, niin että kaikessa, että se on silloin itseisarvo ja se on, ajattelee, että se on niin kuin luojan jälkeä myös, että me tovereina tehdään sitä, että kaikella kauneudella sitten tämän maailman keskellä, niin palvelkaa toinen toistanne, että sitä tahtoisi sanoa. Mutta joo, mitäs me lauletaan sitten seuraavaksi? Lauletaanko se sitten tämä rakkauslaulu, joka toi sitten kertoo no Hämeenlinnan Aulangon rannoista ja niiden vesistä. Kaikille hämeenlinnalaisille nyt. Yes. Tiedätkö, minkälaiset veet on Aulangon rannalla? Kirkasvetiset kuin raikasteet on Aulangon rannalla. Sitruspuita me kuviteltiin Aulangon rannalla. Tsuuman siemeniä kylvettiin Aulangon rannalla. Vapausveljes tasa arvon luki paidassa sun, äitis oli ostanut sen. Riisuit kengät jaloistasi, vedit lähelle kuun, koskit varpaillas veteen. Varvas kengät jaloistasi, vedit lähelle muun. Tiedätkö, minkälaiset veet on Aulangon rannalla? Kirkas vetiset kuin raikasteet on Aulangon rannalla. Sitruspuita me kuviteltiin Aulangon rannalla. Satsuman siemeniä kylvettiin Aulangon rannalla. Kävelimme rannalta kohti näkötornia, kysyit tuuletko mukaan. 300 askelmaa pinnan yläpuolella, vain taivas kattona. Pinnan yläpuolella kanssasi. Tiedätkö, minkälaiset veet on Aulangon rannalla? Kirkas vetiset kuin raikasteet on Aulangon rannalla.
Sitruspuita me kuviteltiin aulangon rannalla. Satsuman siemeniä kylvettiin aulangon rannalla. Kirkas vetiset, kun raikasteet on aulangon rannalla. Sitruspuita me kuviteltiin aulangon rannalla. Satsuman siemeniä kylvettiin aulangon rannalla. Okei, Markus, semmoinen kysymys näistä lauluista, että vaikka nyt tässä oli tämmöinen rakkauslaulu, niin sitten tosi monissa teksteissä niin on risti kertosäkeessä tai sitten tekstissä muuten hyvin keskeisessä asemassa. Ja sitten kysyisin sulta nyt, kun pääsiäinen on käsillä, niin minkä tähden siis tämmöinen risti ja telotusväline, miksi se, miten se voi olla hartauden aihe? Tuo on hyvä kysymys ja toisinaan kuuleekin jopa kristittyjen parissa vähän sellaista ajatusta, että miksi puhutaan niin paljon rististä, että eikö pitäisi puhua ylösnousemuksesta, Kristuksen voitosta ja niin kuin näistä teemoista. Ja meillä on tuossa risti takana, sen edessä tai äärellä on saatu tässä laulaa. Ja mä ajattelen, että se varsinainen asia on siinä se, että ilman ristiä niin ei ole sovitusta. Siis se muistuttaa meitä koko ajan siitä, että me ollaan Jumalan lapsia ja meillä on rauha ja meillä on ilo, mutta se on vaan sen sovituksen kautta. Että mitään muuta tietä sinne isän luokse ja isän sydämelle ei ole annettu. Ainut tie kulkee ristin kautta. No mitäs me lauletaan sitten? Lauletaan semmoinen laulu, mikä puhuu juuri tästä pääsiäisen sanomasta, että Jeesus tuli meidän vuoksemme alas. Ja tässä laulussa on ehkä vähän tämmöinen tavallaan katekismuksesta tyyppinen rakenne, että tietyllä tavalla on kysymys ja sitten on vastaus, että mä oon nyt tässä kysyjän paikalla ja sä Eero vastaat sitten mulle. Tehdään näin. Entä jos en itsekään pidä siitä, kun peilistä näen selvästi etten riitä? Entä jos en toimikaan harkitusti, vihastun, en puhukaan punnitusti? Miten on, kun horjun, horjuuko lupauksesi myös? Hän jätti taivaan vuoksesi. Hän suostui vaivaan luoksesi. Näin ristin puu ainiaan todistaa, Jeesus tahtoo sua armahtaa. Hän jätti taivaan vuoksesi. Hän suostui vaivaan luoksesi.
näin ristin puu ainiaan todistaa. Jeesus tahtoo sua armahtaa. Entä jos aiheutan pettymyksen, kun minussa näet lupausten vettymyksen? Entä jos en uskovan mittaan yllä ja vielä virheitä korjailen peittelyllä? Miten on, kun horjun, horjuuko lupauksesi myös? Hän jätti taivaan vuoksesi, hän suostui vaivaan luoksesi. Näin ristin puun ainiaan todistaa, Jeesus tahtoo sua armahtaa. Hän jätti taivaan vuoksesi. Hän suostui vaivaan luoksesi. Näin ristin puu ainiaan todistaa, Jeesus tahtoo sua armahtaa. Sä oot, Eero, tehnyt paljon lauluja ja käsittääkseni aika pitkään. Kuitenkin sun niin kun varsinainen työ, sä toimit pappina. Mm-hmm. Miten sä tämmöisen musiikin miellät omassa elämässäsi? Mimmoiseen niin kun laatikkoon tai niin kun se menee sinulle? Et jos sun pitäisi tavallaan määritellä tätä asiaa, niin onko se sulle harrastus vai onko se kutsumus vai ajatteleks sä enemmän, että se on niin kun palvelutehtävä? Mitä se tarkoittaa sulle? Ehkä eniten noista se on vaihtoehdoista harrastus ja palvelutehtävä. Et esimerkiksi nyt niin kuin korona-aikana niin se on ollut tosi hienoa, että on voinut esimerkiksi toimia kanttorina papin tehtäviä ohella, kun sitä on tarvittu. Ja sitten myös sillä tavalla, että mä oon kokenut, että siis se on ollut hirveän tärkeä asia, luontava tapa ilmaista itseä, mutta että se on ollut myös semmoinen, mikä juhlissa ja erilaisissa tilanteessa, niin sit, no, tuo semmoista juhlallisuutta ja arvokkuutta, ja sillä tavalla niin kuin voi palvella. Harrastus on siinä mielessä, että joskus mä unelmoin siitä, että mä olisin voinut ammatikseni tehdä musiikkia, mutta se on erittäin hyvä, että se on harrastus. Se, sanotaan näin, että muusikon ammatti, niin se on tosi kova. Tai todella niin kuin arvosta heitä, jotka sitten sillä tavalla, oli sitten opettajina tai artisteina tai toi konserttimuusikkoina, miten niin. Mutta joo, harrastus ja palvelutehtävä. Meillä on varmaan konsertti tulossa loppuansa kohti, vielä on viimeinen laulu ja joo. Sehän on semmoinen laulu, mikä on kirjoitettu ihan pienelle tytölle kastetilanteessa. Joo, tosi hieno. Ja kiitoksia oikeastaan näillä sanoilla sitten. Toi enempää ei tarvitse sanoakaan kuin sitten tämä laulusanat. Ja kiitoksia katselusta ja siunattua pääsiäistä jokaiselle teille. Vähäinen on tahtoni, heikkoa rakkauteni. Suurta on voimasi, luja on tahtosi, palavaa rakkautesi. Taivaan kun lahjaksi saa, osaamatta kiittää siinä ihmetystä meillä riittää. Suuri armo pienen elämään,
on löytänyt ja vielä enemmän. Sinut tahtoo kotiin asti kuljettaa. Vähäiset on tekoni, langennut luontoni, syntiä sydämessä. Luja on ristisi, varmat on sanasi, armosi hyvyydestä. Taivaan kun ajaksi saa, osaamatta kiittää siinä ihmetystä meillä riittää. Suuri armo pienen elämän on löytänyt ja vielä enemmän. Taivaan kun lahjaksi saa, osaamatta kiittää siinä ihmetystä meillä riittää. Suuri armo pienen elämän on löytänyt ja vielä enemmän. Sinut tahtoo kotiin asti kuljettaa.